Niin, tehdäänpä pitkästä aikaa yksi kaappakassivideo. Iskvin kaapussa. Aloitetaan. Viisi piirakkoa. Costa Rica. Lasagnetta. Leikkelen makkara. Lääkkeni. Margariini. Leipi. Astiapesu annetta. Oli tarjouksessa. Jauhe liikko. Sipuli. Punaisipuli. Juusto raasetta. Lasagnetta. Emmentän mozzarella. Nyt on tyhjänä tuo. Seuraava kassi. Sitten vähän limppari. Toinen pullo limppari. Tuo on tyhjä, niin tuo ottaa roski. Sitten tuohon vähän sakkoja. Sitten tolu mäntysuoppa. Leikkinen makkarko. Astiapesuainetta, toinen pullo. Tein pelkku astiapesuainet tässä taloudessa vähän haakka. Sitten kommentit ramaittu. Tällaiset tällä kertaa, kun morjens.